Joulukalenteri, it's back baby, 18. päivä, 18. luukku avautuu ja tässä renää 6 päivää joului. Ja tänään on oikeastaan oikein jouluisa elokuva nimittäin. Oi. Joulupuu on kärvennetty, kyllä tämä on National Lampoon's Christmas Vacation, joka on tehty vuonna 1989, ja sen on ohjannut semmonen äijä kuin Jeremiah S. Jeki, mutta se, mikä on tärkeintä, on sen on tuottanut John Hughes, ja tietysti, mikä on vielä tärkeämpää, tässä näyttelee Chevy Chase, ja tämähän on justiin tätä Griswoldin perheen saaga, mutta tää on niin iso jouluelokuva, niin mun oli pakko hommata tänne minun kanssani analysoimaan tätä elokuvaa joulun asiantuntija. Sieltä hän tulee. Elikkä Milla Keränen. Moikka. Se on kyllä salama, mutta moikka. Ai niin, aivan. Joo, anteeksi. Tässähän aivan tonttukin unohtaa näitä pikkusia tärkeitä asioita, mutta hei. Tervetuloa ja olet muuten ensimmäinen ja varmaan viimeinen naisvieras tässä 2020 vuoden joulukalenterissa, joten tervetuloa. Eli Millan kanssa me katsoimme tämän elokuvan juuri äsken ja Milla oli vähän epävarma siitä, että sä et ollut nähnyt sitä, mutta kävihän ilmi, että oot kuitenkin nähnyt tämän. Joo, kyllä. Siis mä oon suuri joulufani ja sen myötä myöskin jouluelokuvien fani ja Ville oli aika yllättynyt siitä, kun sanoin sille, että mä en ole kyllä varma, onko mä nähnyt tätä elokuvaa. Olin siltä, what? Mutta kyllähän siinä sitten niin kävi, että huomasin, kun leffaa katsottiin, että tuttu leffahan se oli. No niin, mutta siis joo, juurikin näen, että niin kun, siis tässä on pitkää puhetta, että meidän pitää katsoa niin kun, Griswoldin perheen jouluja, koska niin kun, siis, mä en tiedä ketään muuta henkilöä, joka tykkäisi joulusta niin paljon kuin Milla tässä, joten nyt me analysoidaan sitä, kuinka tarkasti tämä kuvaa joulun henkeä tämä elokuva. Eli siis tässä on ideana se, että Clark Griswold perheinen viettää joulua ja sitten kaiken näköistä tapahtuu. Että mä en tiedä, onko tässä sinänsä niinku juonta kauhean, onko tässä mitään kantavaa teemaa oikeastaan. Niinku, periaatteessa tämä on joukkosketsejä, niinku, mitä on rakennettu tähän perhejouluhelvetin ympärille. Ja sitten siinä on se bonushomma on siinä, että niinku, saako hän bonusta, mitä hän odottaa ja ei saa ja jaadi jaadi jaa, mutta niin kuin, se ei mun mielestä mitenkään ole ikinä ollut oleellista tässä elokuvassa, vaan oleellista tässä on niin kuin, tämä niin kuin, kaiken näköinen sekoilu. Ja. Kyllä. Joo, siis tämähän on tämmöinen niin kuin, oikein kunnon komedia-elokuva. Itse ajattelin, että tämä olisi ollut 90-luvun alusta, mutta olikin 80-luvun lopusta kyllä, tämä elokuva. Kyllä, 89. Mäkin sanoin sulle, että 92, mutta ei ollut. Joo, mutta tämä on semmoinen jouluhömpötys, niin kuin jouluelokuvat yleensä on jouluhömpötyksiä. Niissä harvemmin tämmöisissä komedia-elokuvissa niin on semmoista niin kuin, puhdasta hienoa käsikirjoitusta, vaan eletään ehkä sillä joulufiilistelyllä ja sitten niillä vitseillä. Ja tässähän se kyllä toimii, että kyllä nauroin monta kertaa. Joo, ja siis niin kuin tässä on monta klassista vitsiä kyllä. Sanoppa sun suosikki, mikä tässä nyt ikänä tulee mieleen. No kyllä, mä nauroin ehkä eniten siinä kohtaa, kun se joulukuusi kärventyy ja sitten se papan takkipalo sieltä. Ja siis tämä ei ole syyttä. Joulupuu on kärvennetty tämän elokuvan nimi. Että, siis mun mielestä tämä on oikein osuma nimi tälle elokuvalle. Ja siis nimenomaan tämä on paljon parempi nimi, tämä joulupuu on kärvennetty, kuin National Lampoon's Christmas Vacation. Niin on, joo. Koska ei tässä sinänsä ole ehkä kysymys niinku pelkästään niinku lomailusta, vaan nimenomaan siitä, kun he valmistelee sitä joulua. Koska mehän todettiinkin se, että kenenkä sukulaiset oikeasti tulee joulunviettoon niinku reilu viikko ennen joulua. Ihan kauheeta saa. Joo, ei. Not gonna happen. Joo, ihan kauheeta. Ainakin tällainen suomalaista mittakautta. Siis tuntuu tosi erikoiselta. Joo. Mun ehkä suosikkikohtaus tässä on just, tai no siis oikeastaan kaikki, mikä liittyy Cousin Eddie. Eli siis se näyttelee toi... Siis toi, sanon, että Randy Quaid näyttelee tätä serkku Eddieä, ja Randy Quaidia hän ei nähty tässä, tää on siis kolmas tästä Griswoldin perheen saagasta tämä elokuva, ja eka oli, oliko se 82, oli tää National Lampoon's Vacation, ja sitten tuli se 85 vai 84 tää European Vacation. Joo. Eddie nähtiin siinä ensimmäisessä osassa justiin, kun ne käy siellä Landella sitten moikkaamassa, mutta mä tykkään siitä, että Eddie palaa tähän, ja mun mielestä Eddiellä on parhaat jutut, se justiin tyhjentää viemäriä siihen sadevesikaivoon ja kaikkeen. Eddie saa vaan hommat hoituun kyllä, siis todellakaan
siis se tekee kyllä mun mielestä tämän elokuvan, mutta sitten toinen, mikä on mikä on tässä parasta, niin kuin justiin se, kun, ja aina yleensä näissä Griswoldin perheen filmeissä on se, kun aina kun lopulta, niin kuin, siis Chevy Chase, se sekoaa. Niin. Ai se oli hyvä kohtaus, kun se veti sillä moottorin, se halasi se helvetin kaiteen, sieltä sisällä sen porraskaiteen. Joo, porraskaide on vähän rikki. Jaha! Ja sitä ennen se, jumalauta, nyt pidetään niin vittu hieno joulu, että kaikilla tulee niin vittu hauskaa saada. Oi, oi, se oli kyllä hyvä. Joo, siis niinku, tämähän on tosiaan, niinku, tässä on, no, tuli vaan mieleen, että tässä yksi kerta mä huomasin, sanottiin fuck. Ja tämä on tärkeä pointti, näistä kun jouluelokuvia miettii. Ja siis, niin kuin, mutta siis siinä on ero, että siis National Lampoon ensimmäisessä, siinä on enemmänkin fakkia kyllä. Mm. Niin kuin, siinä on... Tämä on selvästi niin kuin, ehkä enemmän perhe-elokuva. Joo, kyllä. Mm. Mutta siis se, että tuossa niin justiin, kun tämä on varmaan PG-13, siis Amerikan ikäraja, että siis siellä saa sanoa yhden kerran fakkia, vai oliko se kaksi kertaa. Mutta, joo. Niin, mutta joo, siis tämmöinen pieni kevennys tässä on huomattu, että on tapahduttu, mutta, niin kuin, mutta joo. Niin. Kyllä se mun mielestä niin kuin hyvän joululeffan kriteerit täyttää siinä mielessä, että siinä soi ne perinteiset joululaulut ehkä vähän niin kuin jonkinlaisina sen hetken uusimpina versioina. Ja sitten niin kuin tommoinen amerikkalainen oikein perinteinen joulu, että se talo on täynnä niitä jouluvaloja, mikä myös tässä on yksi hauska juttu. Joo, ja siinä niin kuin, täytyy sanoa, tämä on tämmöinen hömppä. Kyllä. Tämä on hömppä. Ja niin kuin, vähän niin kuin siinä on, niin kuin, mun mielestä annetaan vähän typerä kuva siis siitä, että esimerkiksi justiin se, että niin kuin, tiedätkö, kaikki on, niin kuin, siis periaatteessa se pääjuoni, mikä siinä on, että saako Clark sen bonuksen, että se saa rakentaa uima-altaa, mutta niin kuin, hei, et sä nyt varmaan tarvi uima-allasta elääksesi, tiedätkö sä, että niin kuin, mutta että, hänelle se on niin kuin kaikki se on se kova juttu, ja siis sillä tavalla, että tämä niin kuin, periaatteessa tosi materialistinen juoni tässä, on. Että niin kuin, saako lahjoja, onko hienoa, onko paljon valoja? Kyllä. Toisaalta Sparky on myös niin kuin Family Man. On. Se on niin kuin, jos Family Man voi olla niin kuin asteikolla 1-10, niin Sparky on kyllä siellä niin kuin 10+. Et hän ottaa myös ne niin kuin molemmat, tai siis niin kuin omat vanhempansa ja appivanhempansa sinne, ja siis sehän on täysi katastrofia itsessään. Siis. ei, meikäläisen myös kyllä. Hermo niin saatanasta. Ja niin kyllä menee Sparkille. Ja Sparkihan on siis Chevy Chase tässä just kannessa. Tämä on muuten hieno kansi kyllä. Kyllä, joo, että on. Niin kuvaa hyvin tätä elokuvan tunnelmaa. No mitä sä antaisit, jos on pitäisi arvostella tää, niin mitä sä antaisit tähtiä tälle Vilmille? No se nauratti, mutta tosiaan niin kuin ehkä vähän niin kuin juoni oli sellainen niin kuin puutteellinen, että on ehkä semmoinen Tapanin päivän tanssien jälkeinen elokuva, niin ehkä mä semmoisen niin kuin 2,5 tähteä antaisin. 2,5 tähteä? Herra jestas, niin kuin, no, kai se nyt enemmän pitäisi olla. Ei, kyllä se on mun mielestä on 2,5. Okei. No hei, kuule, mä annan enemmän. Mä annan 3,5. No niin. Koska siis, täällä, siis mä annan sitä monta kertaa, ja täällä on aina semmoinen nostalginen kyllä, vipa kyllä meikäläiselle, että niin kuin, ja siinä on Chevy Chase. Mä tykkään Chevy Chaseista tosi kyllä, paljon. Joo, se on ihan totta. Siis kyllä, se on niinku näkemisen arvoinen elokuva, kyllä. Mutta silleen niinku jouluelokuva ihmisenä, niin kyllä se on se 2,5. Okei, neiti 2,5. Mikä sun mielestä sitten on semmonen, niinku, sanotaan tämän kaliberin jouluelokuva, niinku, mitä sä tykkäisit enemmän? Tai se, niinku, mikä sun mielestä, mitä sä suosittelet tämän asemesta? Niin asemesta. Sanon, asemesta, nimenomaan. Toi olikin muuten itse asiassa paha kysymys, koska toi genre, niin kuin komediagenre itsessään, se on jouluelokuvissa vähän vaikee. Mutta jos ei ole pakko valita niin kuin samassa genressä, niin mun suosikki jouluelokuvista niin kuin ihan ykköseksi menee kyllä helpolla niin kuin Die Hardit. Die Hard? Ykkönen ja kakkonen, okay. Niin. No, kieltämättä ne on parempia elokuvia. Niin. Mutta en mä niin kuin toi komediagenre on ehkä vähän... Vai ei ole, muuten ei ole ehkä tehty ihan samantyylisiä, niin kuin jos miettii, niin toi on varmaan niin kuin ihan omaa laatuaan. Et ne on ollut sitten ehkä vähän enemmän niin kuin lapsille ja just koko perheelle enemmän niin kuin suunnattuja sit ne elokuvat. No just ennen lähetystä tai ohjelman nauhoitusta puhuttiin siitä, että niin kuin, onko sä nähnyt tuon paha pukki päässä? Joo, kyllä. No onks tää sun mielestä mieluummin, kumman kattoisit mieluummin? Tuon kattoisin mieluummin. Okei. Okay. No entäs niin, oliks sä nähnyt tuota vaihtokauppaa? Olen nähnyt. Okei. Okay.
No, mutta ei se ehkä ole välttämättä ei suoraan sitä voi ehkä verrata. Joulufilmi sinänsä, vaikka siinä on vahvasti se läsnä, mutta kuitenkin. Mm. Mutta okei, sä suosittelet mieluummin Die Hardia. Joo. Okei. Okay. Joo, siinä on, niinku, siinä on siis mä tykkään, että jouluelokuvissa pitää olla musiikit kohdallaan. Ja... No se on kyllä ihan totta. No ihan tässäkin ihan hyviä musiikkia, mutta niin kuin, joo. Ymmärrän. No tota, mites meinaat sitten joulua viettää? Kyllä mä luulen, että tämmösen kuplivan ja sitten tota hyvän ruuan ja seuran parissa. Ja elokuvien tietysti. Tietysti. Siinä on neuvoja, mitä kannattaa todellakin kuunnella. Mutta älkää kärventäkö joulupukki. Ei. Kärventäkää joulupukki. Tai kinkku. Kinkku. Ei mitään, hei. Kiitos katselijoille ja hei, pistäkää tykkää, jos tykkäsitte ja pistäkää tilausta, jos ette ole tilannut. Ja liittykää kanavan jäseneksi. Eikö enää monta yötä joulua? Ei ole. Ei todellakaan ole. Niin kuin Merry New Year ja sitä rataa. Niin, joo, morjens. Morjens. Morjens.